Niin. Sitten laita vesipumppu päälle ja sitten käynnistää. Se lähtee toisella polkaisulla, kun painaa kaasua. Ei vittu. Tämmönen roksitestis. Aika mukava laitos. Kuinka tässä nyt 86 TVR ja jotakin herkkua. Ihan vitun mukava. Vetää ainakin ihan saatanasti. Eka kerta mikin päältä tilitään kitinää. Sitä kun kuulee jokainen päivä alkaa miettiä mitä näen. Mitä tääl ikinä sit duunataan ja räpätään. Vaikea väittää tätäkään, mut ei tää tule tsäkälkää. Viska liimas tuuni väsätää täl pitkät päivät. Kirjoittele riimei sillä välin taalat niitä näitä. Tykitä läpät ja vedävä nopeampi oleva, komempi oleva, parempi oleva, alempi. Todella saletti make kun raketti, nope kun raketti. Selitän paremmin esität kaveri, kestäkö kasetti. Tähän sit aletti ensimmäiset riimini oli kämäsel paperil. Suosituksen kannattaa sun hyvä verta hankkii. Kuosituksen soksentaamassa yläkerran partsil. Hyvä serva varpi, mut se ei paljon nappaa meitsi. Kerro asias ja valmistaudu pakkaamaan sun veitsiin. Silloin kun mä spittaan, niin homma tulee taiteeksi. Oisko aika ottaa meikäläisen räpit puheen aiheeksi? Saunas tulee taidet, rahas tulee painet, kaamas tulee laimet. Rakastutte samanlaiseen, samanlaiseen paska mitä tää kylillä huudella. Vittu kun ei riitä, silloin sä yrität uudesta. Etkä ala lopeta, latat rimejä kovempaa. Opetat jokasta komennat kapteenina nokassa. Ja mietit unelmissa mitä haluat tehdä. Haluatko sä että pesun kestä tekee susta selvää? Kerää itteensä maala oma maailmas. Maala siihen maisemat ja kaunis taivas. Mieti niitä jotka sinne tiensä raivas. Eikä jäänyt siihen uppoavaa laivaa. Kerää itteensä maala oma maailmas. Maala siihen maisemat ja kaunis taivas. Mieti niitä jotka sinne tiensä raivas. Eikä jäänyt siihen uppoavaa laivaa. En mä ikinä edes kiitinä miettinyt asioita. Toiset on vaan köyhi, toiset säännöstelee kasinoilla. Lajivalioita arvioida ainoastaan valikoida. Sovelletaan taktikoita, mennään kohti karikoita. Happinoista ollaan peridytty näköjää. Kuka antaa kätöstä kun loppu alkaa hämöttää. Kuuntele laulua tämän biitin tahtiin. Älä viiti matkiin, tätä minä tarviin. Älä ole vihanen ja älä ole surullinen. Tee sitä duunia, ne muistaa sun sukunimen. Joten ota opiks, ota kopit, don't stop it. Oot merikotka, joten nouse siviles ja kotiin kohti. Kerää itteensä maala oma maailmas. Maala siihen maisemat ja kaunis taivas.